Ostin viime syksy tämmöisen sähköskootterin ja siinä on kiinteä akku ja nyt tarvitsisi vähän, että saa siihen irrotettava akku. Mä jotta siihen nyt tehnytkin jo. Akku. Siinä on se tohon latausjohdon ja sitten menemään moottorille ja sitten tänne laittanut, että se on toi moottorilla menevä johdo tohon. Aika ahras siinä on, kun mä poistan jotain rautojakin siitä. Mut kyllä se pitäisi nyt sinne sopia. Kokeilla. No, hyvin menee. Nyt tuli tyveä voitto. On tykkää vaan tohon kiinnittää. Ja antaa menoksi. Tällä on hyvä käydä kauppareissulla, ei tarvitse autolla mennä.